Se, miten tota mun äänen taso tuohon musiikin suhteen? Jaamo. Mun ääni kovemmalla. Kai mä laitan sit sen tästä. Tästä. Is this better? Or is it too much now? It's better. Okay. Okay. Noniin, ihmiset on tullut tänne. Katsotaas, missä se näkyy se... Tossa näkyy se katsojen määrä. Tällä hetkellä vaan 2. Noniin, sieltä tuli jo 3. Näyttäisi siltä, että chatti näkyy tuossa ruudulla, että mä saan... Niin, tässä Streamlabsissähän se toimi. Se oli... Linuxillakin sen saa toimimaan sen Streamlabsin noi chattidisplayt ja sellaiset. Se vaan meet sinne Streamlabsin nettisivulle ja sit sieltä löytyy semmonen urli, minkä sä laitat. Oh shit. Ensimmäinen matsi alkoi jo. Katsotaan pääseekö mä halaamaan mun vastustajia vielä tässä matsissa. Ups. Ja nyt mä saan turpaan tätä ihan täysin. Siksi mä painan nappia. Ai niin joo, mulla on toi bro-meemi, et normaalisti se sanoo counter! Mut tota... Siinä oli päivän ensimmäinen pasa. Se tietääkin, että milloin pitää hypätä. Mä en voi sitä meemata ihan täysin.
Eli tosiaan tarkoitus on pelata tätä tuntisen verran. Tämän pelin lobbysysteemi on silleen, että jos sattuu omistaa sen pelin, niin sä pystyt varmaan stream snipeaa, mutta koska sä voit vaan katsoa, että mä oon lobby 10 ja sit sä voit mennä etsiin mut sieltä lobby 10 ja todennäköisesti sä löydät. Sit voi haastaa. Mä en kyllä koskaan itse kokeillut semmoista niinku hyökätä joku tahallisesti, kun mä käytän vaan tätä quick matchia, mut sen pitäisi onnistua, koska mä vastustan, että joskus tullut pelaamaan mua vastaan. Mä kuolin chippiin. Okei, no nyt se rupes grappleriksi, sitä varmaan vituttaa. No itse asiassa joo, kun mä en tarvitse käyttää paljon ollenkaan slideheadia, niin pitäis vähän enemmän sitä. Holy shit, mä pääsin Celestial Floorin siihen... mikä se nyt on? Niinku qualifiers tai semmonen. Käytännössä nyt mun pitää mun tietääkseni voittaa tyyli joka ikinen matsi, niin sit mä pääsin Celestial Flooriin. Mä nyt kyllä sanoisin, että mä silleen niinku floor 10 ylöspäin, kun välillä mä oon niinku pyörinyt tuolla 8 paikkeilla. Musta tuntuu, että ehkä tässä on tapahtunut silleen, niinku, että ne kaikkein parhaimmat on päässyt jo sellaista ja flooria. Täällä 10 on sitten nämä edelliset 9 ja 8 tai jotain. Vähän semmonen fiilis. Joo, tosiaan mä silleen, niinku, mitä, no okei, tää pelikin on muuten suht nuori, niin... Niin hän on muutenkaan pystynyt pelaamaan hirveästi, mutta mä niinku järjettömästi Potemkiin niin oon pelannut. Mut tomma osaan toi Karakansel Potemkin Buster, eli sulla on tää liike, joka liikuttaa sun eteenpäin. Sit jos sä teet sellaisella hauskalla tekniikalla, että sä... Ja sit sulla on tää Potemkin Buster liike, joka on silleen tuolla alhaalla vasemmassa alakulmassa näkyy se input, että se menee niinku puoli ympyrä taaksepäin. Ja sitten eteenpäin inputti, niin sitten se tekee sen busterin. Niin jos sä teet tän... Niinku tässä just siinä kohtaa, kun sä teet sen P-inputin, pitäis tehdä, niin teet K:n, joka on tämä. Ja sitten teet sen P:n, niin se kanseli... Käytännössä niinku aloittaa tän liikkeen, mut kanselee sen saman tien, mut säilyttää ne momentumit, mitä sit eteenpäin tulee. Ja sit siitä tulee semmonen tommonen liuku, että sä pääst pidemmälle. Ja se on jo erittäin hyödyllinen tuuli. Näissä niinku Potemkin pelaamisessa.
Onko se Heka sun mitä giltiä pelannut? Onko se just nimenomaan vaan tätä vai tota... Mietin, että Heka sun joku heppu, jonka mä tunnistan, jolloin täällä tota, Nikkiä mä en nyt... Nikkiä en tunnista, mutta... Jep. Hell yeah, grappler maini. Hello, fellow glue eater. No onpas nyt tässä sitten Q-a ja aika kova. Pitäisikö mun vaihtaa johonkin toiseen? Niin, Fargate, joo, okei, okay, okei. Okay. No sittenhän se tunnistaa jo. Musta tuntuu, että näin aikaisin voi olla vähän vaikeet niinku... Tää voi tietyllä tapaa olla vähän ongelmallista, mutta... Oh my god, toivottavasti tästä ei nyt tuu sitä, että mä vaan labraan tän tuntisen. Mä oon liian hyvä. Mitenköhän mä pääsisin sillä niinku alaspäin siinä rankissa, että mä tota... En joutuis venaan näin pitkään. Tietty on se, että jos esimerkiksi Fargateilla on se Strive, niin sehän se voi tulla tota... Se ehkä voi tulla etsiä mut niistä lobbyista. Niin privapelitkin on silleen, mutta se vaatis, että joku täällä chatissa sanoo, että hei, haluan pelata. Mitä, et sä turpaata? No halaan. Kato nyt. Hali. Epäonnistunut hali. Ups. There we go. Ja sit siihen päälle vielä tommonen niinku selkä semmonen niinku... Mä avaan niinku sen selän siitä. Ah, floor, fourth floor. No, 10, 4. Melkein sama juttu. Joo, pitäisköhän mun mennä sitten, jos mä oon tässä Celestial-jutussa, niin pitäisköhän mun mennä sinne... Täällähän on ne... Park. Ei, mä olisin voinut mennä sinne... Elikkä... online match. Kun vaikuttaa siltä, että toi Celestialkin on aika huolton näköä. Tuossa voi olla tosiaan... Jee, okei. Okay. Näkyykö tuossa, että onko tuolla niinku ketään pelaamassa edes? Eikö jossain tässä näkynyt sillä tavalla, että paljon niitä pelaajia on? Ah, jos mä menen takaisin tänne kymppifloriin. Sitten... Standby in training mode. Ehkä tää toimii? Opponent found, waiting for the response. No, vaikuttaa ollut... Nope. Pitäisikö mun käydä kytkemässä se rankkipatke pois? Ihmiset ei pelästy. Mitäs, laitetaanko joku 2 minuutin ajastin, jos tossa kertaakaan tullut sitä... No ainakin nyt kuuluu, niin... Joo, käske päässä stream snipeaa, mutta...
Hetkinen, koska se overlay ei näy tota... Op, tuliks... Wait, ei, kun mä taisin lentää ulos vaan. No. No niin, no mä pääsin Jackoa pelaaja vasta. Tuleekohan tästä turpaa? Mä en oo koskaan pelannut tätä hahmoa vastaan, niin mulla ei mitään hajua, mitä tää on. Tää on ihan tyli alle viikko sitten tuli tähän peliin. Sillä on paljon overheadia. Aiheetaan tästä random superi. Meitä onks toi Axel vai Jacko? No, toinen superi. Tässä on kaksi superi. En syrkkä. Tää hahmohan oli tota niinkun siinä edellisessä pelissä eli Xrdissä niin tota semmonen League of Legends hahmo, et sillä oli kaikkea cooldowneja ja noita, se heitteli just näitä sen minioneita. Nyt mä saan kyllä okei. No nyt tuli turpaa kyllä. Roundstar, Potepaster. Nope, ei onnistu. Yleisön pyynnöstä Slidehead. Yes! Buster! Tulee vielä comebackit. Round start. Ei. Ja sit tulikin grabi itse. Ei, grabattiinkin itseni. Voitto saatiin vielä sieltä.
Joo, Pote kyllä tekee ihan liikaa lämää tässä pelissä. Se on niinku 3 tai 4 Busteria, sä voit. Ja Buster on jotenkin sillä, että se ei tunnu skallaa vaan niin hirveästi, että vaikka sä teet siihen pari hitin komboa ja saat Busterin tai jotain sellaista, niin se silti... Yleensä sä saatkin sen niinku riidin ja just sen raaka Busterin. Ei, se oli missiin, mutta... Nyt. Hop. Ahaa, tässä olisi mulla päin. Oh shit. Sähvävitosta... En mä silleen niinku aktiivisesti paljon ollenkaan pelannut sitä, mutta niinku en mä silleen niinku vihaa sitä tai mitään. Tappelupeleissä lähinnä tota... Strive... Tappelupeleissä ylipäänsä on ollut vähän taukoa, että tässä on tullut pelattua FPS-pelejä, niin kuin Apexia ja sitten tota MMOta, eli Final Fantasy 14. Ja tappelupeleissä silleen, että oli yksi suomalainen tota online-turnaus Meltissä. Eli Melty Bloody on pelannut, ja sitten tota Strivea silleen niin kuin vähän sen pelailu. Mä ajattelin just streamin suhteen, että tää Strive on jotenkin ehkä helposti striimattavissa nyt. Nyt pitää tekistä. Rukoilin jumalille ja sain voiton. Jes! Roadster potekin vasta. Oh, sieltä tuli run up grab. Yes. Yeah, this is not Melty Pasha. Pasha, you welcome to play. Should I go to the park or something, or? Yeah, I guess I'm on floor 10 you, so we can probably look at. I'll just like stand here and you. This isn't passion. Park, okay. Exit the current lobby, select floor, I guess. Park number 4. Stage.
Yeah, I installed Totsugeki and it seemed to work. It like sped up the game a little bit. Not even a little bit. Like, I suppose if you're like down, if you're starting up, then there's probably not a point to install Totsugeki, but I can recommend it. I think it was linked at our Discord. Training mode or something. Also, I should try Angie, so... Juhka jäbä. Tosiaan tälle Angille tuli patcheja, joka teki tästä huomattavasti paremman hahmon. Ehkä sillä aikaa, kun mä vedän tuolta bassoa, niin mun voi näyttää pari eroa, mitä siinä on. Tää on siis tämmönen jäbä, jolla on viuhko, ja sitten täällä on tämmönen pyörintä. Ja toi pyörintä parryy asioita. Ja sitten silloin on tämmönen ylöspäin menevä juttu, joka myös pystyy tekemään sillä, että se, jos sä holdaat sen, niin se tekee saman pyörinnän. Ja sitten siellä on Fujin. Ja Fujinissa on sama juttu, että sä voit holdaa ja se tekee pienen pyörinnän se ennestä. Ja aikaisemmin Fujinissa oli se, että jos sä viffaat sen, eli tälleen et osu vihollisen sillä, niin sit sä et pystynyt tekemään niitä follow-upeja. Mut nykyään sä voit tehdä follow-upin vifatusta Fujinista, joka tekee tosta hahmosta niin paljon voimakkaamman. Koska nyt on silleen, että vaikka sä vedät vähän liikaa, no nyt mä osu tää Fujin, ladattu Fujin, niin se menee myös pidemmälle nykyään. Ups. Toi toimii edelleen. Eli toi peruskombo, minkä mä oon oppinut, toimii edelleen. Mut sit sä voit tehdä tosiaan niinku... sä Fujin ja sit saman tien toi. Niin sit sä saat sellaset... toi lovi. Eli se pitää pokeltaa low. Niin sä saat niinku ihan sika long range lovin tehtyä. Ja sit tällä myös toi overhead, niin se on sama juttu. Tietenkin noissa molemmissa on silleen startuppia sellaista, että ei niitä niinku ihan tosta noin vaan roskita, mutta... So, Basha, what's up? Yeah, that's kind of one issue with this game is that when you get into game, the game has like rollback network code, which is pretty much the like optimal net code for fighting games. So basically, it makes the online experience when you get into game really like good. Like you can have a fairly shitty connection that like with the more classic type of connection would make the like match pretty awful to play, not unplayable but pretty awful and completely different from like
local. But we roll back like a lot of games that would have been awful on the like previous style of networking will feel pretty good, because basically the way rollback works is it's sort of both of the players like games keep on simulating, and then once there's like a difference noticed, then it rolls back to a previous point, basically, so that like if I press forward, it'll just keep going forward until there's a message sent that okay, I stopped holding forward, and then if I like were walking for too much, then it rolls back a little bit. Now I'm here standing still, and like, oh, there we go. Is that Pasha? That's Pasha. Let's go. Haven't played Angie in ages. I actually haven't played Angie in ages, so I have no idea how to use the character. Siinä nähtiin se parry. Joo, mun mielestä toi Brahmodi on optimaali. Sitten tässä pelissä on aika hyvä moddausinterface, että sä vaan heität sellaiseen kansioon siellä ja sit se niinku lataa ne modit. Niin. Tosiaan sen pitäisi sanoa silleen counter, ja sit siinä on yleensä semmonen iso counter-teksti. Mutta tää modi vaihtaa sen tohon bruh ääniefektiin. That move is so stupid sometimes, like it's a parry, but the parry is like active for so long, as you could see. Like, I'm pretty sure it's like, even if you haven't played that much fighting games, it'll probably seem pretty long time for a parry. But it cost meter, so it's fair, I swear. Also these parry, but these don't like give you automatically everything. Gonna switch to Potemkin, or maybe I should try some other car. No, I'll go for Potemkin. It's just more satisfying.
No! No! Hold up, I'll come back. It was... Wait. Two player... No. Network. No. Technical difficulties. Siis park 4. Ja sitten start, entry character, pote. Heittäkää sieltä minkä värin mä valitsen. Kelta-siniranssi. Tää vai? No ehkä kelta, tai ei tässä ole keltaa, tässä on vaan... Tässä on kaksi vihreätä kai. Sanokaa ne numerot! Eka sun numero ei. Okei. 07 se sieltä sitten. Luigi, let's go. Alright, let's go. That's Basha, right? Yes, this is awesome. Se olisi ollut siellä vasemmassa alhaalla, siinä näkyy color numero jotain. Sulmasti vaihdo. Okei, round start. Oh! He knows. Can't meme him. Okei. Nope. He knew again. How does he know? My plans are foiled. Hup. Yeah, I didn't know that. That's just... Eli ongelma on se, että mä en tehnyt tarpeeksi slideheadia, eikö niin? Slidehead, round start. No, ei, se oli väärä. Yes! Hey, but that was totally a read. Well, actually, it was a read, but... The true passer. Thank you.
Oh! It was at this moment he knew he had fucked up. Joo, noi superit on kyllä välisillä, että sä teet joku tämmösen ja sä et voi enää cancelia siinä kohtaa, kun sä näet sen väläksi, että sä vaan tiedät, että sä oot kuollut silleen. Mä grabbaan. Ei sä grabbaan. You're violating copyrights when you grab as not Potemkin. As Potemkin, I invented grabs. There we go. Sad. Tai mitä jos mä... Ai, ja nyt se krapas. Mitähän mä saan turpaa? Joo, mä meemasin passaa liikaa, niin nyt se suuttuu. Se ei toimi. Oh-oh. Näyttää siltä, että connectionissa on ehkä pieni ongelmia, mutta... Nyt sehän on tässä pelissä hyvä, että se... Vaikka connection on vähän huonompi, niin se... Yes! Miten se ei napannu sitä? Nyt burstikin hukattu. I can get mad too. Okay, no, right. Mä kalastan meemiä väleikö. Ei sieltä pääse siellä nurkasta tulos. Feels good. Okay.
voinut päästä sisään ollenkaan. Oh, mä en siis saanut pasteri. Wait, mikä on kivet käymä? Ah. Ehkä täysin. Ah, Hammerfall. Maybe, no. Ah, let's rock. Kivet käymä, niin. Random super. Labraa vielä enemmän siellä. Se enää toimi. Enpä saa enää postelua jotenkin. Pasha, this is unfair. Why won't you let me around start fast? Wait. Pressing buttons. Bad. These blood rage timings, what the hell? Älkää kattoko tuota mun mashia tossa alareudussa. Mashasin grabia tosta tilanteessa. Oh. Ei. Ei Hammerfall, miksi? Toi liike tehdä sitten tulee Hammerfall. Oh, nyt mä kuolen. Oh.
Bruh. Yes. Se oli Buster, mutta se ei ollut Buster. Siellä vedetään komboa. Kuollutettu. Stink-alike. Laitetaan toi tohon. Nyt mä pääsen lähestymään, paitsi mä en lähestynyt ollenkaan. Okei, nyt mä laitan kyllä turpoa. Tässä keskittyy vähän. Mie maaminen niin onnistu. Nyt se tulee sulos. There we go. Jos mä... No vittu se lataus kyllä täysin niinku valmiina. Se on varmaan nää striving serverit, niissä kestää silleen, teks. Kielletty. Right.
meni heti hiljaiseksi, kun pitää keskittyä. Ei, heitetään toi ulos. Kuolin kuitenkin. Actually, you wanted to switch to Melee next game just to like show off the character? Or like have character variation? Jää 5 minuuttia jäljellä. Joo, tässä pelissä on hyvät graffat, että oikein upean näköinen peli. Tikkaan. Sitten tässä musat on tosi hyvät. Siinä ei ole pelkästään tällaista pop rock. En tiedä, mikä tää genre on. Tässä on tää hyvin niinku heavy metal inspiroitunut tää koko pelin estetiikat kaikki. Ja sit se mikä tässä niinku Striveissa on puolit. Joo, vois vaihtaa ihan Potemkinin teemaa sen. Let's force the society team. Enter character, so instead of random we take armor clad faith. Also let's take pinkki oli käytetty, mutta otetaan tää mun väri. Minkä muodolta? Jojo. Tässä pelissähän on siis niin kuin jotkut on tehnyt kun Axel, joka on semmoinen hahmo, joka käyttää sellaisia ketjun päässä olevia viikatteita ja Niin sillä Axelilla on semmoinen time stop. Ei tullut miljaa. No okei. Okay. Joo, siis joku on modannut tosiaan sille Savarudon huudon ja mä muistan, oliko sille vielä niinku se skinni sille, että se näyttää jopa Diolta. Mä en oo asentanut mitään skinnejä tai sellaisia tähän peliin, mutta lähinnä koska niinku en oo jaksanut etsiä hyviä sellaisia. Yeah, I'm not disrespecting you that much, Pasha. That's amazing. Oh no. Uh-oh. Nope.
se... Se varmaan näkyy tuossa streamissa, tää nappi. Se on... Taunt-nappi. Ei tullu ulos. Ah, kello lyö. Shit. No nyt tän matsin jälkeen. Tää on vikaran. Jää. No niin, nyt mä saan. Alright. Eli... Concerned Hobbitille reidi. Kiitos. Eiku niin, mun pitää lopettaa se striimi, että se reidaa sen. My bad.